No niin. Balloon fight. Mä pystyn niin näkemään tän jo. Joo. Joo. Tää on balloon fight. Ha! Ah, let's see your stupid balloons keep up with my jetpack. Ababa. Millä sitä hyppää? Oho, mulla on taas väärin napit. Oho. Anteeksi, mikä vittu tää surffaaja tää nyt on? Ai! Nyt pois sieltä. Ah! Helvetti. Mitä tää teki? Ai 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 ai. Piiu. No, ainakaan ei tarvii aloittaa alusta. Voi vittu. Onks toi meikäläiselle lisää helaa? Oha, tää. Balloonii. Kiitti. Toi helvetin medali. Eiks ton pitäis osu tohon? Tillitititititit. Uh-oh. Mitäs, saaks mä lisää palloja muuten? Full rage. Okei. Okay. Alright. Mitäs se Death Blossom? Joo. Okei. Ja tohon ei niinku voi ampua vai? Just. No, up, down. Down, left. Ah! Ylös, ylös, alas, alas. Ylös, ylös, alas, alas, vasen oikein, vasen oikein, B, A. Ylös, alas, alas. Ei tapahtunut mitään. No, ei sitten. Nyt, hitto. Pääsinkö meni, pitäis me törkkää tota. Aha. Sitten ei tapahdu mitään. Bonkers. Noni, mees nyt alas. Box. Voitais lentää siellä, paskiainen. Tätäkin peliä on joskus muksana tullut aika paljon pelattu. Nää oli niitä pelejä, mitkä sai halvalla tuolta videovuokraamusta ostettua siinä vaiheessa, kun ne halus päästä eroon noista kaikista peleistä. Onneksi tääkin peli raiskataan nyt tän kanssa. Hogwash. User are charlant and reprobate. Okei. Okay. Jaa, näiden päälle sitten ei voi hyppää. Oh. Siellä olisi ilmapallo. Noni. Oh. Kuinka pitkälle tääkin kestää? Tää on ihan jees, mut mä voisin niinku oikeesti haluu tehdä vaikka jotain muuta. Kun lentää tänä hemmetin pallotsydeemin kanssa. Lätu tänne. Kiva, että sä kerrot mulle, että hei, osu sitä... Mitä hittoa? Täällä on näitä... Otetaan siitä. Rake. Ai, mä en sanon rake. God damn it. Full rage. Haluatko, että mä hyppään tuon päälle vai? Mitä? Oho. No, tapetaan kaikki sitten. Kill em all! Tässä vaiheessa mä synnyin tonne alas niinku. Death Blossom. No, käy se mulle näinkin. Kyllä tääkin kelpaa.
vittu tää näyttää typerältä abobo. Flap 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 flap. Box, box ja molskis, sanoi Emeli. Noni, pallo, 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 kiitos. Ja nyt se taas ampuu. Mä menen tähän, niin se ampuu taas johon. Mä voisin... Törps! Mä oon kyllä paskamainen ihminen. Kuolema! Oot sä tosissas? Ei herran jumala. Alas, ylös. Alas. Ai. What inspired your aerial acrobatics? The Challenger Shuttle. Noni, nyt sä kuolet. Tapa kuolema. Tää onkin mielenkiintoinen. Kuoleeko se? Eikö siihen osu mukaan? Osu. Death. Mä tapoin muuten kuoleman. Koska hei, miks en? Miks en tappais kuolemaa? Ei hitto. Ei tässä tapahdu mitään. Huh? Nice try, Ababa. But my jetpack will never run out of fuel. Sput, sput. Ah! Ja perään. Jos se jumala ottaa sirkus... what? Nyrkkeily, oisko? Pipiu! Siellä on... Mä en tiedä vasemmalta tie, mutta siellä on Samus. Sit on... Ninja Gaidenin... Ryu Hayabusa. Simon Belmont. Dog Hunt koira. Ja... Gremlinsin toi Gizmo. Ass punch, kick, slam, ropes. Okei, no ai, mitä vittua, tää nyt ei ihan meni kuin mä haluisin. Joo, juostaa tonne köysiin ja... No. Sitten se väistää just viimeisellä hetkellä. Mä oon kyllä paska pelaa tätä. Noni. Hyvää, hieno slämmi. Tää on ihan mieletön. Ja sieltä vähän... Mikä tähän supleksi toi nyt onkaan? Miks tää ei pysähdy? Oho, mä sain se kiinni. Sain se taas. Mikä vitu high five toi on? High five! Ai. Clothesline, ei jumalat. Noni. Tää kyllä ei... Direction to ropes. Ai, mikä toi nyt on? Mitä hittoa tää tekee? Ulos kehästä! Saanko mitään taittua ton? Hohohoi! Haluatko sä saada feikki tuolesta pää? Aha, mä tiputin se. Miks mä tiputin se? Nyt mä oon taas kehässä. Eli pääsis mä jotenkin... Hei, nyt loputet toi juokseminen jo. Siit vähän... Noni. Nyt mä heitän uudestaan. Box. Box. Box, box, box. Ja nyt se heitti mulle tän. Goddammit. Vittu, mä en osaa pelaa tätä yhtään. Ja mun pitäisi olla niinku joku wrestling-heppua. Siitä yks. Aha. Kops, kops, kops. Ja sit se vetää
taas tollasen. Ja mullahan ei oo pää, jos mä joudun aloittaa tää koko systeemi uudestaan, jos mä hävin. Noniin. Noo. No, juokse helvetti. Siit slämit, slämit. Tää on kyllä ihme häslöistä. Noniin. Nyt se saatana puree taas päähän. Varsinainen paskiainen. Ja nyt mä oon taas ulkona kehästä. Nyt mä käyn hakemaan tuolin tuolta. Ja nyt se saa luvan lyödä tuolla helveti aalla. Have a seat! Ho ho ho! Mennään takas kehään. Voinko mä tuulettaa jotenkin? Aha. Eli mä pääsen pois kehästä ihan vaan liikkumaan niinku pois kehästä. Dou! Tuet sä! No! Mitä se osuu ja meikäläinen ei osu? Voi vittu. Noin, sieltä vähän flying niitä ja... Just niin. Mulla ei oo enää tuolia täällä. Ja verta lentää niin perkeleestä. Miks mä... Noniin, pääsiks mä ylös? Ei, vittu, mä oon kuollut. Ihan just kuollut. No, nyt mä kuolen. Nyt mä kuolen. Saankohan me jatkaa? Saan, hyvä. No, mulla on joku mahdollisuus päästä tää joskus läpikin. Ja taas se potkas mua munille. Hei, helvetin referee. Noni, tulees nyt tänne. Ops, ups. No jos mä saaks mä löytyy tonkin paskaks. Hohoho, no filming. Noni, tulees nyt tänne. Get in here. Paskiainen mulkku jätkä ku vittu väistää. Sieltä vähän slämiin ja... Oho. Se mun high-five ei nyt ihan toiminutkaan. Sieltä vähän. Just. Mun mielestä tommonen vitu green acid on vähän törkeet. Huijausta. Ja taas green acid. Siit clothesline ja... Nyt vedetään tässä viimeinen clothesline. Ei ollutkaan. Joku hieno liike tähän lopetukseksi. No ei ainakaan tollanen. Ei ainakaan tollanen. No, mä tiedän hyvän lopetuksen. Tuolista päähän. Hello. No. Full rage. Hehehehe. The winner is me. Anteeks. What the fuck is this? Ultimate Warrior. Rowdy Roddy Piper. Onks toi Undertaker ja Hulk Hogan? Juurikin näin. Ei helvetti. Okei. Okay. Sitten... Pam, pam, pam. Kun sit choke holdi. Veikkaa choke slami. Tai sit on tää helveti tombstone. Joo, tombstone. Ei hittoo. Tää on aika kuritusta jo. Ja Hoganilta tulee ihan varmaan tää legendaarinen leg droppi. Big boot ja sit leg droppi päälle. Jep. Mikäs tällä sitten on? Se syö se pään.
Anteeksi, mitä? Siis tää peli on niinku niin mielivaltainen. Mä en oikeesti hippaa tätä. Ei hyvä luoja. Tää on ihan mielipuolista, ei. Niin olisiko toi Madison Square Garden? Mikä vitu Big Bangi toi oli? Oho! A winner is you! Yes. Sit sinne alas. Ei vittu. Ei? Ei vittu mit... Mä en vittu. Voi hyvä luoja. Ja voi vituna. Mikä tää nyt on? Turboankka ja... Oho. Onks nää sit näet vitu kerrastappavia sitten vai? Oho, oho. Ai. Joo, ne tappaa kerrasta. Siistii. Niinhän ne teki siinä oikeessakin, mutta vittu oikeesti, hei. Ja tässä ei oo tota latausta. Au. Gizmo Duck. Joo, just näin. Au. Sit alas, sit alas. Oho, tässä ei tarvi kiirehtiä. Skali! Pääseekö tää hyppää tonne? En näköjään. Dino Roller. Boop. Oh-oh. Noniin, Pumpkin Hothead. Kränki kuole jo. Mä en näe mitään. Huijata sitten. Noniin, kuole, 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 kuole. Kiitos. Nyt mä muistan, miksi mä en pelaa Mega Manei. Oh-oh, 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 oh-oh. Oh-oh, oh-oh, oh-oh. Ah, alas! Alas! Helvetti! Ai, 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 ai! Oh fuck! Siinä olisi ollut energia. Siellä olisi ollut vaikka mitä. No, ei voi mitään. Yes. Voi Sofia! Ne itse asiassa... Mikäköhän se stream? Se oli Setseri streami muistaakseni. Silloin mietittiin, että mikä tän... Jason! Mietittiin, että mikä ton aluksen nimi oli. Ja joku siellä kertokin sitten sivistyneesti, että kyseessä on Sofia. Vittu. Menee hyvät raket hukkaa. Dino Roller. Ai! No, ainakin pääsee pomolle. Pomolle, niin... Täällä ei varmaan haittaa, jos kuolee, pystyy aloittaa tosta pomosta suoraan. Anteeks vittu, mitä? Robobobo. Megabobo ja robo... Mhm. Tää ei kovin vaikeuttun... Ai... Tää ei kovin vaikeuttun ja sit se ampuu. Oiskaan tässäkin semmonen... Hauska juttu, että jos sä hyppäät, periaatteessa hyppäisit takas. Onnistuisikohan tässä? Ei näköjään. Aha. Noniin. Joo, sieltä full rage päällä.
Mega Blast. Ja ei varmaan oo se hyppää ju... No, niin no. No joo. Eipä sillä ollut mitään väliä. Skynet Stopper. What? Aha. Ai vittu! Aha. Jotenkin nämä pomot muuttuu niinku ihan jäätävän vaikeiksi tässä niinku pitää pidemmälle tässä pelaa, niin... Nyt mä oon vähän liian lähellä tätä kaveri, hei. No, mikä toikin juttu on? Ei jumalauta. Ja nyt mä joudun aloittaa se sama pomo varmaan uudestaan heti alusta asti vai? Joo, ei jumalauta. No nyt mä tiedän ainakin, että mä säästän sen. Säästän tonne meikäläisenä blasteri sitten tonne pahemmalle pomolle. Tää ei nyt... No. Paitsi että mä menetän varmaan sen blasterin niinku helpommin. Siitä vittu pari osumaa vielä. Noin. Ja nyt se spawnaa just tohon mun eteen tollain. Ja siitä Mega Blasteri vai mikä olikaan. Ja katsotaan vaikka jos se vaikka kuolis tohon nytte. No eihän se kuole, se menetti vaan joku yksi neljäsosa. Oho. Oho. Ai. Tiu, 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 ja nyt se tulee taas tänne. Mä oon kyllä niin myöhässä tässä koko ajan. No, taas mä hyppäsin väärään aikaan. Voi vittu! Ja jos tää nyt ei mene, niin vittu tää loppu tähän. Mä vittu enää ikinä pelaa tätä peliä, sitten ei vittu enää ikinä kysellä tätä. Saatana. Onko selvä? Pa-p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 a
Noni, kuoles nytte, kiitos. Nyt sä muutut. Et sä nyt siihen mun viereen spavnaa tollai. Raa, ja sit se on tollasessa olomuodossa, niin ei varmana osu. Osuha. Hyvä. Uttiu, okei. Okay. Nyt mä alan ehkä saamaan jonkun näköistä. Ai. Ei tarvi ku pari osumaa enää. Pari osumaa enää. Ja nyt se tulee taas tälle puolelle. Noni, nyt se kuolee. Mekharobo kuolee ja vittu jos sillä on kolmas solomuoto, niin mä lopetan vittu saman tien kuin seinään pelaamisen. I hope not. Mega smashed. Mashed. Okei. Okay. Uradikput. Aboboy. Currently being transported through jungle. Prevent Abobo from proceeding to jungle. Mission failed. Error. Johnny number 5 is alive. Need input. System shutdown. Jahas.